Tässä olisi taas yksi tällainen lääkäreiden rekrytointiin luotu video, joten aloitellaanpas. Tämä tässä on sairaala. Suomessa on ollut tapana rakentaa sairaala kauniille paikalle, eikä tämäkään sairaala tee sitä poikkeusta. Tässä on sairaalan ovi. Se johtaa vuorostaan käytävälle, missä kävellään. No siis yleensä kävellään, mutta nyt ei kävellä, koska elämme tämän videon tekohetkellä korona-aikaa. Leikataan video suureen auditorioon, jossa normaalitilanteessa järjestetään koulutuksia, pidetään luentoja tai nautitaan esityksistä. Aivan tyhjä käytössä se ei ole tälläkään hetkellä. Tässä puolestaan on lääkärimme Riku. Jos hän nyt kallistaisi päätään hieman sivuun ja koskettaisi kädellä leukaansa, kuvasta tulisi vielä paljon dramaattisempi. Eikö vaan? Siirrymme pakolliseen kuvaan kokoushuoneesta. Uusia, innovatiivisia ajatuksia ja tulevaisuuden visioita kirjataan monesti fläppitaululle. Joo. Lopetetaan tähän tämä hehkutus. Tällainen geneerinen rekrytointivideo olisi voitu tehdä missä tahansa, kenestä tahansa ja kenelle tahansa. Mutta jos sinä tiedät ja osaat, voit valita ja työskennellä juuri siellä, missä haluat. Jos tiedät, mitä tahdot, tule Exoteen.